Mun kanssa se ulti, se ei tehnyt ultilla yhtään tämän kerran. Miks, mitä se teki? No se ei osunut sinne, tota... Kulpa vittuun karenttaa. Ois raatana, ois raatana. Nyt on minäkin mokaisin. Kun kaikki muut, niin miksen minäkin? Myös kauan. No joo, juu, eikö ei vittu aattele jää, että on säätänä. Pitäisikö vielä pingata, että watch out? Aa, vittu! Se on kyllä parasta, kun tommonen tilanne joku pingaa sulle, että fall back, fall back. No, kattokaa, I'm a motherfucker. No shit, vittu. Veitsi juoksee, vittu. Kattokaa mitä mä teen, kattokaa kun ne juoksee sen perässä. Tulee. Viis tulee mun perässä, vittu. Selviä. Kattokaa. Joo, hei, kei, kei. Vittu, ne jatsi puol mappia, mutta tuolta tonne. Helppo. Voi vittu, sai vielä videot.